Olen Lapin maakunnassa Sodankylässä ja täällä aion tutkia hylätyn ja purkua vailla olevan terveyskeskuksen. Mikä sai minut sitten kiinnostumaan kohteesta? Useat hoitajat ovat kertoneet paikan aktiivisuudesta. Ja on nähty hahmoja. Jopa fyysisesti havaittavista tapahtumista. Terveyskeskuksen historiasta löytyykin yksi erityisen raaka ja synkkä hetki vuodelta 1999. Onko tapahtuma jättänyt leimansa rakennukseen vai kummitteleeko täällä edesmenneet, joista osa etsii edelleen ulospääsyä paikasta? Tämä sarja on nimeltään Yksin. Olen Jupe ja tehtäväni on etsiä kohteita, joiden aktiivisuus koettelee jopa omia rajojani. Tämä on kasvutarina, jonka vuoksi toimin nyt yksin. Kun tuli kylmät värret. Onko tutkiminen silloin pelottavampaa? Kuka sä oot? Tämä on ristiretki portaalia etsien paranormaalien ilmiöiden graalin maljaa. Saanko silloin sen kaivatun tiedon, jota lähdin aikoinaan etsimään? Aavedata on tullut tutuksi intohimoisesta tyylistä tutkia rajatiedon ilmiöitä. Kuuntele! Nyt on aika puskea vieläkin syvemmälle, saada kosketus rajan taakse ja punnita oma pelkokerroin. Ihan niin kuin tulppa aukasto. Wow, hetkinen, se kiipiää katolle jo. Juuri ennen tutkimustani sain kutsun Juhalle, jolla oli hyvin mielenkiintoista kerrottavaa. Tähän liittyy projekti nimeltään Skoll. Mä törmäsin siihen projektiin vuonna 2016, kun meillä kävi täällä Oulussa vieraana semmoinen meidi, joku Robin Hodgson. Ja hän sitten oli mulla majoittuneena minun kotona siis. Ja me juteltiin siinä sitten paljon ja hän kertoi myös tästä tämmöistä henkimaailman vastaanottimesta. Joka on tietysti itseäni tämmöisenä tekniikan-ihmisenä kiinnosti sitten, että vitsi kun sen saisi toimimaan. Siis ne videot, mitä mä oon katsonut, niin se on ihan poskettoman huikeita. Joo. En tiedä miten itse reagoisi, jos alkaisi nähdä vaikka ilmassa käden, joka tulee tervehtimään. Ryhmän taltioimat materiaalit ovat huikeita. Juha rakensi laitteen, jonka kaava tuli suoraan henkimaailmasta. Henkimaailma oli pyytänyt näitä Skole-jäseniä niin tuomaan sinne sinetöidyn filmirullan, jonka he vielä sitten sen lisäksi, että se oli tehdas Sinetissä, niin he laittoi sen vielä tämmöiseen lukittuun boksiin. Ja se oli siinä istunnon ajan vaan. He teki ja he näki muuta asioita. Ja sitten sen istunnon jälkeen he vei sen kehitettäväksi. Tämä valokuvaliikehän sanoi, että ei he kehitä kun se ei avattu sitä pakettia ollenkaan, että ei siellä mitään ole. No, se oli sitten selittänyt tämän ja oli ne suostunut tietysti sitten kehittämään. Ja kuinka ollakaan, niin sitä löytyi kuvia ja tekstejä ja kaikenlaista. Ihan kuin olisi jollain semmoisella hienolla valokynällä kirjoitettuja juttuja. Ja sieltä löytyy sitten muun muassa tällainen ohje tällaiseen transdimensionaaliseen vastaanottimeen. Ja minä niin kuin heti innostuin siitä, koska se näytti aika simppeliltä. Ja että tommonen pitää vielä toteuttaa. Siihen tarvittiin pala germaniumia. Ja mikä se on se germanium? Germanium on siis puolijohde, siis alkuaine. Joo. Niin kuin pii ja germanium. Voi olla, että molemmatkin toimisi, mutta germaniumilla on ymmärtääkseni vähän erilaisia ominaisuuksia ja on kuullut muun muassa jossain, mikähän se on joku peili, mitä käytetään jonkunlaisten asioiden katsomiseen, niin se tehdään germaniumista kanssa. Okei, lämpökamerassa käytetään germaniumia, koska siitä se päästää läpi ne aallonpituudet myös. Suunnilleen ekalla kerralla he sai sieltä jo heikon hello-sanan tulemaan. Joskin siitä paljastuu siitä, mitä he sitten sai vastaan otettua, niin paljastuu se, että se toinen puoli ei kuullut heitä. Eli se tuli jostain tasolta, johon he ei pystynyt suoraan tai kommunikoimaan. Ja sitten he oli huomannut myös sen, että jopa ilman germaniumia, niin nämä tämmöiset matalemman tason ja lähempänä maata olevat energiat pysty saamaan tämän kautta ääntä tulemaan. Eli tuo germanium tarvittiin siihen, että sillä päästiin vähän kauemmas jonkin eri ulottuvuuteen selvästi. Siksi oikeastaan sitten otin sinuun yhteyttä, kun ajattelit, että te käytte aika aktiivisissa paikoissa ja teillä esimerkiksi näkyy sähkökentässäkin joskus muutoksia ja sellaisessa hetkessä niin jotain täytyy tuollakin periaatteessa, jotain täytyy tulla tuolta signaalia ulos.
Saavuin Sodankylään ja jatkoin välittömästi tutkittavan kohteeseeni hylättyyn terveyskeskukseen. Olin aiemmin haastatellut paikassa työskennelleitä hoitajia. Tässä tulee heidän pysäyttäviä kokemuksiansa. Hyvin usein yövuorossa, toki myös iltavuoroissa ja aamuvuoroissa oli semmoista, mitä ei voi selittää millään semmoisella, että se olisi vain jotain mielikuvituksen tuotetta tai muuta. Joo. Itse yövuorot oli niin kuin sanotaan jännittäviä. Meillä oli niin osastolla silloin on niin ykköspää ja sitten on kakkospää. Kakkospää oli semmoinen pitkäaikaispotilaille tarkoitettu ja se oli siis ollut käytössä jo niin pitkään. Se tunne, mitä en osaa selittää, mutta se oli vahvasti aina läsnä, että joku muukin siellä minun kanssani käveli. Että monesti on kuullut askeleet, esimerkiksi jos olin vaikka siinä henkilökunnan vessassa kakkospäässä käymässä, olen huutanut, ei oota minuakin, mutta en ole saanut vastausta ja olen tullut siitä vessasta pois, niin siellä ketään ole näkynyt. No sitten on yksi potilas kuvailikin minulle kyseisen hahmon, joka sitten liikkuu. Kun oli tuommoisia 2 ja 3 hengen huoneita, meillä oli semmoinen, muistan vielä huoneenkin, oli 8 huoneessa, oli 2 paikkaa. Siinä kakkospaikalla oli semmoinen vanhempi rouva, joka ei itse päässyt liikkumaan, oli halvaantunut. Ja 8 ykkösessä soi kello ja lähdin sitten vastaamaan siihen, mietin vaan, ettei se ykköspaikka voi soittaa, mutta kuitenkin kysyin kyseiseltä rouvalta, että soitiko kelloa. No en ollenkaan soittanut kelloa, että mietin vaan, kun radio sammui yhtäkkiä. Eli meillä oli potilaalla radio, jonka he sai päälle siitä samaisesta soittokellosta. Ja aina kun kelloa soitti, se radio sammui. Hän niin kysyi, että okei, no täältä kuitenkin kello soi. Sanoi, että hän vähän ihmetteli, kun radio sammui, että sitten tähän tuli se mies. Ja kysyi, kuka mies. Sellainen pitkä mies, jolla oli semmoiset vanhan kansan harmaat sarkahousut jalassa. Sen hän osasi kertoa. Siinä kohti minusta tuntui, että mulla lähtee jalat alta ja alkoi vähän pelottaa. Ja mietin sitten, että no se on entinen lääkäri, joka siellä edelleen hoitelee sitten näitä potilaita. Hänellä oli usein ollut jalassa tuollaiset harmaat sarkahousut. Okei. Onko tämä sama se Näsi, josta puhutaan? Kyllä. Näsi nyt jo. Joo. Kertoi, että yöaikaan kansliassa ollessa käytävällä kanslian ohi kulki tumma hahmo, mies ilmeisesti, joo. Niin kuin useasti. Näkikö sen muut kuin hän? Kyllä se on niin kuin monet muutkin nähnyt, yöhoitajat. Just. Se oli joka käytävältä, oli niin kuin valvontakamera 4 käytävältä, eli 2 osastoa 4 käytävää. Ja sitten oli vielä kokonaisuudessaan talo, neuvolan ovi ja sitten pääovi. Ainakin ne oli. Valvontakameroissa oli näkynyt useasti hahmoja käytävillä. Oho, okei. Toi on kyllä kova. Ja nämä molemmat osastot käsittää nyt sitten vuodeosastoja. Joo, kyllä. Monestikin on useampi nähnyt siellä nimenomaan kakkospään kanslian ovella. Siinä on myöskin, että pääsee fysioterapeuttien puolelle. Siinä on nähty useasti semmoinen valkotakkinen hahmo. Olen nähnyt hänet sitten myös, kun meillä oli tietenkin kamerat tuolla osastolle, tai siellä oli se osastolla se näyttö, missä oli kamerat niin kuvasi joka puolelle terveyskeskusta. Joo. Niin se myöskin näytti sinne Polin aulaan. Ja muistan kyseisen yövuoron, tulin siihen vielä, että tuijotaan siitä kameran kuvaa ja sanoin vielä työkavereille, että siis katsokaa tätä kameraa, mikä tuossa nurkassa seisoo. Valkotakkinen hahmo ja oli niin kuin paikallaan siinä. Sitten lähdettiin käymään siinä Polilla jossain kohti ja työkaveri sanoi, että vie sitä, siinä oli semmoinen väliovi sinne Polille, vie sitä ovia auki ja hän laittaa valot päälle. Ja se laittoi ne valot päälle ja kuumosi mulle, että Heidi arvaa mitä. Ei tuossa ole yhtään mitään. Eikä. Se sinun näkevä hahmo oli ihan totta, mikä siinä seisoi. Näkikö se joku muu sama aikaan? Näki, kyllä. Just. Missä se tapahtui, se ampumistapaus?
Se oli poliklinikalla. Just näin, aivan. Eli ne oli silloin työvuorossa. Oli tullut puhelu polille. Tämä Jorma oli soittanut ja tarkistanut, että mailtako lääkäri tulee, kun lääkäri oli kotona käymässä. Ja silloin oli vielä lankapuhelimet. Siellä oli Iiris, oli siellä polilla se sairaanhoitaja, joka sitten ammuttiin. Se oli tarkistanut, että mailtako Yrjö tulee. No se oli sanottu, että 2 tulee. Joo. No niin, tämä mies, sillä oli ilmeisesti, sillä oli varmaan tarkoitus, että se, niin kuin sen johtavan lääkärinkin ampuu, kun sillä oli jotakin. Okei. Mikä oli se tausta siinä sitten. Sillä oli tarkoitus, että se molemmat ampuu siinä, mutta se tuli 2 aikaan. Sillä oli pyyheliinan sisällä haulikko. Se oli mennyt sinne polille. Siinä oli niin kuin selin hoitaja. Niin se oli ampunut saman tien sen Iiriksen siihen. Ja siellä oli muutamia ihmisiä ottamassa parin metrin päässä. Joo. Ja ne oli niinku peloissaan niin mennyt niinku tuolien alle. Mutta Näsi myöhästyi 10 minuuttia. Se ei tullutkaan 2, vaan se tuli 2:10. Ja tämä kaikki oli jo ohi. Sieltä tuli sitten yksi, joka oli niinku lääkärin vastaanotolle menossa, niin tuli äkkiä, juoksi hälyttämään apua sinne osastolle. Me oltiin siellä niin kuin siinä kansliassa, me lähdettiin kaikki sinne juoksemaan ja saatiin se Iiris laitettua sinne paareille ja alettiin leikkaamaan sitä mekkoa pois, että saadaan niin kuin alkaa elvyttämään. Itselle mulle sattui yövuorossa niin, kun oltiin meidän kahvihuoneessa tauolla siellä osastolla. Siinä oli tietenkin mikrot ja kaikkia. Meillä oli tapana sitten tehdä niin, että kun useampi lämmitti sitä mikrossa ruuan, me jätettiin sen mikro vähän mikroilla kiinni. Ja itse istuin vielä siinä, niin kuin mikro oli minun takana siellä kauempana. Ja jossain kohtaa siinä keskusteltiin työkavereiden kanssa. Ja jossain kohtaa se mikro-ovi läsäyttiin ihan täysin kiinni. Okei. Vihaisesti kiinni. Joku oli vihainen asiasta. Siinä kohti mulla yksi työkavereista istui vielä sillä pöydän päässä, joka katsoi sinne päin juuri ja minun päin. Ja se meni ihan valkoiseksi, kalpeaksi se työkaveri. Ja mulla alkoi vähän pelottaa, että uskalla mikään katsoa, onko siellä jotain. Sanoi työkaveri, ei siellä mitään näy, mutta joku sen laittoi kyllä aika lujaa kiinni sen mikro-oveen. Järkyttävä ampumistapaus ei päättynyt vielä tähän. Ja sitten se löytyi sieltä luostolta jossakin vuokramökillä siellä, niin sieltä pihalta, niin se oli ampunut sen pojan sinne ja itsensä siihen mökin pihalle. Ei paljon surullisempaa tarinaa oikeastaan voi olla. No sitten oli semmoinenkin meillä, että todettiin sitten, että joku viestitti meille sillä tavalla, että me nimettiin ne sitten kuolemankelloiksi. Meillä oli potilas nämä hälytykset, jotka näkyy sitten siellä käytävällä, mikä huone soittaa. Siinä oli 2 eri lasiovia. Se oli jompikumpi niistä, mikä aina soitti. Siitä meni päivä, pari, kun näin joku potilaista kuoli. Uskomatonta, mutta ton tyylisiä juttuja mä oon kuullut myös niin muissa vuodeosastoissa, että niin esimerkiksi joku näkee vaikka mustan hahmon, sen tietää, että okei, nyt lähtee joku ja todennäköisesti 3 ryppäissä vielä lähtee porukkaa. Kyllä. Oltiin yövuorossa siellä kansliassa, missä on semmoinen iso monitori, niin siihen ilmestyi yhtäkkiä kasvot. Toinen hoitaja sanoi mulle, että lähdekö samaan kuin minä. Yritti sillä lailla, että en tässä liikaa, ettei se häviä tuossa. Mietin, no noin, että kuka se on, että miksi se on niin jotenkin tutun näköinenkin. Joo. Se oli semmoinen vanha nainen, sillä näkyy kaikki nämä luut täällä kasvoissa. Sillä oli oikein terävän nenä ja luut näkyy, jänteet siellä kasvoissa. What? Se oli vähän niin kuin semmoinen mustavalkoinen. Joo. Ja ne silmät, jotka liikkui, oli niin kuolleen näköiset silmät, että se oli, vieläkin muistan sen. Eija oli kokenut jotain uskomatonta myös terveyskeskuksen pihalla. Niin siellä oli semmoinen valopallo. Se oli semmoinen joku halkaisijaltaan joku
20-30 senttiä. Oikein kirkas valopallo. Ja se liikuskeli siinä ihan niin kuin se olisi että se olisi jonnekin ollut menossa, mutta kun minä varmaan estin sitä, kun minä jäin siihen katsomaan sitä palloa. Minä varmaan 20 minuuttia sitä seurasin sitä palloa. Se liikehti siinä nurkassa. Ja se oli ulkopuolella, se ei ollut missään sisällä. Joo. Se hävisi hetkeksi. Sitten se alkoi niin kuin sydän sykkinyt. Ja sillä lailla harvakseen, että minä tajusin siinä vaiheessa, että se on aivan selvästi niin kuin ihminen kun kuolee, niin sillä tulee hengityskatko ja se minuutin on sykkimättä tuo sydän. Joo. Se minuutin välein suunnilleen Aivan. sykähti. Sitten me muistin, että voi että meillä on yksi pappa aika huonos että se oli kuolemassa. Joo. Niin, että menin sen huoneeseen, se oli justiin kuollut. Laitoin käden tuohon suun, että niin ihan semmoinen lämmin hönkäys vielä. Näiden kokemusten jälkeen en epäile enää ollenkaan paikan aktiivisuutta. Vai onko tilanne nyt muuttunut? Okei, nyt alkaa tutkimus. Tämä on se paikka, missä on tapahtunut tämä valitettava surma, missä Iiris menetti henkensä. Tutkimus 1. Tutkimus alkaa nyt. Okei. Olin kuulevina jo ääntä tuolta. Lähdin paikallistamaan äänen aiheuttajaa. Tunnelma oli Polilla todella hyytävä ja sähköinen. Jos sä Iiris oot nyt tässä, kuulet mun äänen, voitko sä aiheuttaa jonkun äänen täällä niin, että mä kuulen? Se oli julma tapa, miten sut surmattiin. Mä katon nyt sitä paikkaa, missä sä makasit. Sut ammuttiin kylmäverisesti tuoliin. Tähän kohti näin. Ootko sä Iiris vielä täällä? Voitko sä aiheuttaa jonkun äänen? Tai kuka vaan täällä on? Samalla mikrofoni tallentaa heikon EVP:n, jota en itse kuullut. Voisiko aiheuttaa jonkun äänen, että mä kuulen, että sä oot täällä? Mä oon itsekin sairaanhoitaja. Laahaava ääni kuuluu selkäni takaa. Vai onko täällä lääkäreitä paikalla? Okei. Aloitetaan Ghostbox-istunto tässä näin, missä Iiris menehtyi. Iiris, se oli murhenäytelmä. Siinä kuoli myös viaton lapsi sinun lisäksi. Ja siinä kuoli myös ampuja. Onko täällä joku mun kanssa? On! Kerro oma nimesi. Ootko Iiris mun kanssa tässä? Ootko sä kuollut tähän terveyskeskukseen? Hyvä. Kuka vastasi hyvä? Jo toistamisen nimi Mari. Onko myös hän menehtynyt joskus Polille? Otan REM-pod-laitteen käyttööni, joka ilmoittaa, jos jokin tulee lähelle herkkää anteenia. Koske tätä anteenia. Onko tässä joku mun kanssa? Tää? Kuulosti mieheltä. Onko täällä mies? Jostain syystä tuntuu, että pitää olla kyllä selkä seinää vasten tässä kohti. Tää on kyllä harvinaista mulle. Onko tässä joku mun kanssa?
Heikko Matti-vastaus tulee läpi. Voisitko kertoa oman nimesi? Mun nimi on Jupe. Kuka olet? Oletko sä mun vieressä nyt? Pystytkö sä mennä tuohon, missä tuo punainen valo palaa ja koskettaa siihen anteeniin? Matti? Matti, jos oli Matti, kiitos. Sä oot ilmeisesti nyt mukana. Ootko Matti mukana? Päätän hetkeksi istuutua ja samalla kertomani nimi triggeröi tämän. Iiris, Saiko nimi Iiris tämän aikaan? Hyytävä vastaus seuraa perässä. What the fuck? Rempod hälyttää mielivaltaisesti eikä ota loppuakseen. What? Tällainen tapahtuma vaatii todella vahvaa energiaa. Voitko koskettaa sitä uudestaan nytte? Okei, nyt tuli kolahus tässä vieressä. Ihan vieressä. Voitko koskettaa sitä uudestaan nytte? Kova kolahdus kuuluu aivan vierestäni. Olen täysin kananlihalla ja pelko hiipii luihin ja ytimiin. Mä jätän tämän kuvaamaan hetkeksi tuota. Mä lähden käymään tuossa viereisessä huoneessa. Jatkan eteenpäin ja erikoinen vastaus tulee läpi. Mikä? Tämän jälkeen Ghostbox hiljenee tyystin. Vastauksia ei tule juuri yhtään. Mutta tää tunne on niinkö 10 tyyppiä olisi mun ympärillä nyt. Lapsi vaan. Olisiko Mari menehtynyt lapsi, joka on joskus jäänyt polille vaeltamaan? Päätän jatkaa kohti vuodeosastoja. Mä jatkan nyt eteenpäin tonne osastolle. Vuodeosasto. Saavun vuodeosastolle, mutta Ghostbox ei anna ainoatakaan vastausta 15 minuuttiin. Onko tässä joku nainen mun kanssa? Onko täällä joku mies? Minä ja lapsen ääni. Haluaisitko sä päästä pois täältä? Oliko kyllä? Oli. Kerro oma nimesi. Neuvola, diabetes, neuvonta. Onko täällä joku, joka piilottelee nyt mua? A-luokan vastaus, joka katkeaa kylläkin kesken. Tupakki. Vuodeosasto. Kuunnelkaa tämä uskomattoman vahva EVP, joka tallentui suoraan mikrofoniin. Tulee sellainen paine päähän. Onko täällä vuodeosastolla vielä potilaita? Jälleen A-luokan vastaus suoraan mikkiin. Nyt
on painostava. Nyt on painostava tunne. Onko täällä joku henki? Kyllä. Se oli kyllä selvä ja... Tämä vastaus tuli niin vahvasti, että koko Ghostbox tärisi kädessä. Herra Jumala. Se oli selvä, se tuli suoraan niin kuin olisi korvaa huuettu. Sä vastasit tässä näin. Onko sä tässä ovella seisoskelemassa? Jees, mä aloitin tutkimuksen Polilta ja siellähän tuli muutamia vastauksia, mutta sitten se REM-pod alkoi hälyttämään niin, että se ei ole tehnyt koskaan aikaisemmin. Se ei mennyt lopettaa ollenkaan ennen kuin mä otin sitä kunnolla kiinni. Juuri siinä vaiheessa, kun taas olin istunut ja kysynyt sitä, että oliko Iiris siinä. Mä jatkoin sieltä matkaa, lähdin kiertämään vuodeosastoja, muutama selvä vastaus. Tää yksi oli semmonen, mä sanoin, että meidän tulla lämpimät housuun. Se tuli niin kovasti, se tuli niin läheltä, että mä olin aivan kananlihalla ja tuntui, että nyt on saatava selkä seinää vasten. Sitten mikä on mielenkiintoinen on se tunne, mikä tuolla Polilla varsinkin tuli, että ihan niin kuin 10 tyyppiä mun ympärillä. Kukaan ei sano mitään, vaan ne kattoo vaan näin. Aamuyöllä lähdin Airbnb-kämppään, mutta tuli yllättäviä ongelmia vastaan. Muutaman tunnin nukkuneena taas. Ja siinä kävi silleen, että kun mä lähdin sieltä terveyskeskuksesta, tää oli se ensimmäinen yö, milloin mun pitikin nukkua täällä muualla. Mä varasin Airbnb-kämpän. Kävi niin, että meikäläinen ei päässyt sinne, koska mä en hakenut avainta ajoissa. Eli mä en päässyt sinne kämppään. Sitten siinä 1-2 välillä ei muuta kuin hotellia etsimään ja onneksi sain kämpän. Ja nyt muutaman tunnin nukkuneena niin kamppeet vielä lataa, niin on ladannut akut täyteen. Tuolla menee ihan hulluna akkuja tuolla kylmässä. Mä en tiedä, miten mulla riittää edes tonne tutkimukseen, ei riitäkään varmaan. Sodankylässä sijaitsee yksi Suomen vanhimmista puukirkoista. Kirkko on rakennettu 1689 ja erityisluvalla sain vierailla kirkon sisätiloissa. Viimeöisen kokemuksen jälkeen kirkko rauhoitti mieltä hyvin. En voinut olla ajattelematta, että jalkojeni alla on muumioituneena vainajia, joista nuorin on vain pariviikkoinen poikavauva. Nyt tapaan vielä yhden haastateltavan. Maarit Kemppainen täältä Sodankylästä ja olen ollut tässä vanhassa terveyskeskuksessa aikoinaan töissä 17 vuotta. Joo, onko sä sairaanhoitaja vai? Sairaanhoitaja. Kyllä, kollega. Joo, ja täällähän oli sitten tämä tunnettu lääkäri Näsi. Millainen henkilö hän oli? No, Jyri oli semmoinen vanhan kansan lääkäri, auktoriteettinen, kuitenkin semmoinen, tunsi kaikkia, osasi kaikkia. Sillä oli reseptit valmiina, kun tuli potilas. Niin justi, joo. Semmoinen hyvin auktoriteettinen. Kyllä, ja hän oli myös pitkään tässä. Oli varmaan yli 40 vuotta. Ja sä oot ollut myös niin pitkään tässä, niin sä oot varmasti ehkä itsekin, mutta kuullutkin näitä tarinoita. Mä oon kuullut, että tää olisi tosi aktiivista ollut, havaittu jotain outoja tapahtumia. Mitä ne on ollut? Vuodeosaston hoitajat kertoo aina, on ollut joku kuolemankello, joka oli niin hälytyskellot, johon tuli niin ne hälytykset. Ja. Niistä on niin tietty numero, en muista sitä numerosarjaa, soitti, niin sitten jokainen vähän tiesi, että nyt on tapahtunut jotakin. Okei, ja se niin toistui niin monta kertaa, että siihen kiinnitettiin huomiota. Sitten oliko jotain tämmöisiä niin esineiden liikkumista, siirtymisiä, tämmöisiä? Joo. Tuossa Polia vastapäätä on semmoinen sairaanhoitajan vastaanottohuone, joka on niin umpinainen tai että siinä on vain yksi ovi. Niin useammankin kerran yksi vanha siivooja oli menossa siivaamaan ja yritti aukaista ovia, niin sinne oli niin liukunut pöytä siihen oven eteen. Okei, siis ihan niin liikkunut? Joo, kyllä. Okei. Ja sitten oli tapahtunut useamman kerran. Tämä siivooja sitten aina sanoi, että hän ei oikein uskalla yksin mennä sinne illalla siivaamaan, jos ei Polin hoitajat ole paikalla. Ja sitten siinä samassa huoneessa niin käsidesi aina itseksen pumppasi. Sen on nähnyt minun opiskelijakin, oli mukana siellä. Okei. Oliko Iiriksen kuolemalla jotain vaikutusta Polilla koettuihin tapahtumiin? Tämän tapahtuman jälkeen niin
Aktivoituiko silloin millään lailla nämä havainnot täällä, mitä? Tässä vaiheessa Maarit kertoi, että myös lääkäri Yrjö Näsi on kuollut. No tuli varmaankin, ensin oli varmaan semmoista vähän leikillä aina, että se Yrjö täällä kolisuttaa pattereita ja seuraa meitä ja katsoo, että miten me täällä pärjäämme. Mutta sitten on kuullut työkaverilta just semmoista, että on tunne, että kun lähtee iltavuorosta, minun alakerrassa oli pukukopit, että se käveli aina perässä ja on nähty hahmoja. Ja eilen just tuli työkaveritten kanssa puhetta, että jollakin on vielä kännykässä se kuva, mutta ne yritti hakea sitten, mutta sitten yksi kollega sanoi, että hänellä on siirtynyt jonnekin pilveen vai minne ne kuvat, että se ehkä voisi sieltä löytyä. Okei. Jos sattuu löytyy, niin ilmoita mullekin. Mitä sä luulet? Kummitteleeko täällä? Aika vahvasti kyllä ihmiset, varsinkin nyt kun oli sinun kanssa ollut puheessa, niin tuntuu, että niitä on niin tullut koko ajan. Niin aina tullut joku mullekin sanomaan, että ai niin, että semmoinenkin juttu on tapahtunut. Näiden tietojen jälkeen olin valmis jatkamaan tutkimuksia. 2. päivä kello 21.32. Tää yö mennään nyt sitten monessa eri kohteessa, mutta aluksi mä jätän tänne sanelimet sekä aiheutan yhden triggeriäänen ja jätän sanelimen siihen viereen. Katsotaan aiheuttaako se jotain aktiivisuuden nousua, kun mä lähden tältä ensin sitten pois. Aivan ensimmäinen tutkimuskohde tulee olemaan kuitenkin kylmiö. Jätän Polille 3 eri sanelinta tallentamaan ääntä. Seuraavaa laukaisuääntä käytin nostattaakseni aktiivisuutta Polilla ennen lähtöäni. Jatkan kohti ruumishuonetta. Kävin päivällä tarkastamassa paikan ja sain kovan päänsäryn siellä ollessani. Aivan kananlihalla koko ajan. Aivan. Ja tää on eka paikka, missä tuli silloin se päänsärky. Päätän käyttää ainoastaan SLS sekä Full Spectrum kameraa. Ootko sä täällä? Koska mä tunnen, että täällä jotain ois. Olisi kiva tietää, että tunneeko mä oikein. Ootko sä siellä sisällä? Voitko tulla tervehtimään mua? Ei tarvitse pelätä. Tule vain. Se mitä mä näen on tosiaankin tämä täällä. Mä en näe mitään. Oletko siellä? SLS-kamera ei anna mitään havaintoja kylmiöstä. Hei! Yhtäkkiä jotain vilahtaa näytöllä. Mä näin vilauksen sinusta. Nyt tapahtuu jotain muutakin. Hei, se hyppäsi tuolta alas tuolta. Nyt alareunassa näkyy hahmo hyppävän ulos kylmiöstä. Mä näin, sä hyppäsit alas sieltä kylmiöstä. Huomaatko sä? Ei tää oo pahaa, tää ei millään lailla niinkö sua loukkaa. Mä vaan havaitsen sut. Onko sä jäänyt tänne omasta halustas? Siinä. Hahmo näyttäytyy, mutta katoaa myös nopeasti. Hyvä, sä rohkaistut. Full Spectrum kuvia tästä näin lopuksi. Orb eli valopallo tallentuu yhteen ainoaan kuvaan. Ihmisen havainnointikyky näkyvälle valolle on kapea. Full Spectrum kamera tallentaa lisäksi ultravioletti- sekä infrapunavalon taajuudet. Viimeiset kuvat otan käytävältä. Oliko leijaileva valopallo, digikameralla kuvattu orb ja SLS-kameralla tallennettu hahmo samaa energiaa? Palasin Polille täydentämään varustusta, kun kuulin kolinaa käytävältä. Elikkä mä olin hakemassa tosta toista kameraa, niin täällä kuuluu kolinaa. Mulla on sanelin tuolla tallentamassa. Tässä kuulette äänet, jotka tallentuivat sanelimeen. Oli aika palata vuodeosastolle. Tällä kertaa etsin tiettyä huonetta. Eli tarkoitus olisi siis etsiä huone 8.
Siellä on 14. Ykkönen, okei. 10, 9, 8. Täällä on vielä 2 sänkyykin. Tää on nyt varmaan 81 kakkospaikka. Onko tässä joku mun kans? Kertoisitko oman nimen? Mä oon Jupe. Oliko tämä paikan pitkäaikainen lääkäri Yrjö Näsi? Tulkaa vastaamaan. Kaikki siellä käytävillä, jotka kuulee mun nimen, tulkaa tänne ja vastaamaan. Mun nimi on Jupe. Kuka sinä olet? Tyttö? Vaihdoin nopeasti Ghostboxiin. Mulle sanottiin, että 81 paikalle tai 82 paikalle olisi monesti tullut hälytystä. Hälytys, jota sanotaan kuolinkelloiksi. Onko tähän jäänyt joku tähän huoneeseen, joka pitää tätä omana edelleen? Kuulitteko te sen laukauksen tänne asti, mitä Polilta tuli silloin 1999? Kuulitteko te sen laukauksen? Uskomatonta. Jos Näsi kuulee, sano, että Näsi tai Yrjö, niin mä tiedän, että sä oot täällä. Olen, hyvä, kiitos. Ootko sä vieläkin täällä hoitelemassa paikkoja? Tai käveletkö sä täällä rakennuksessa edelleen? Oliko kuolinkellojen sointi täältä? Tästä vastauksesta en saanut selvää. Aika vahva, mutta semmoinen pikkasen erikoinen. Kerro oma nimes, kuka sanoton. Kuunnelkaa seuraava vastaus. Mitä tai ketä tällä tarkoitettiin? Rakas. Ootko sä hoitaja? Oletko sä potilas? Wow. Oliko en oo? Hyvin relevantti vastaus. Samaan aikaan Skoll eli TDC vastaanotin tallensi 2 eri EVP:tä. Vai ootko sä potilas? Uusi nimi Jutta tulee esille. Jatkan kuitenkin kyselyä käytävällä. Oletko sä kuollut tähän rakennukseen? Matti, ootko sä mukana? Ei oo. Okei. Siirrytään vähän eteenpäin. Mä oon täällä Sodankylän terveyskeskuksessa. Kaikki, jotka kuulee mun äänen Polilta, Kylmiöstä, vuodeosastoilta, neuvolasta, tulkaa tänne. Pois. Okei, hiljeni. Jatkan matkaa kohti Polia. Seuraava kokeilu on hyvin mielenkiintoinen. Kyselen kysymyksiä radiopuhelimien avulla sairaanhoitajan vastaanottohuoneeseen, jossa on havaittu jopa poltergeist-tyylistä tapahtumaa. Bingo! Vastaus kerro oli niin päivänselvä kuin olla ja voi.
Kertoiko Iiris nyt ampumisesta? Iiris, haluatko tuoda viestin sun entisille työkavereille? Oliko tämä sana tarkoitettu työkavereille, jotka ainoastaan ymmärtävät sen sisällön, vai oliko sillä piilomerkitys? Onko ampuja pyytänyt sinulta anteeksi? Huomasitko sä, Iiris, sitä itse, että sun energia huomattiin täällä, kun sä teit jotain kuolemasi jälkeen? Kuka siellä nyt on vastaamassa? Miehen ääni. Onko täällä myös lapsihenkiä? Okei, mä tuun vaihtamaan nyt pelkän Ghostboxin. Kuka on teljennyt sen huoneen sisäpuolelta? Minä. Oletko sä tavannut ampujan siellä toisella puolella? Onko hän pyytänyt sinulta anteeksi? Oletko sinä, Iiris, aiheuttanut näitä outoja tapahtumia täällä? Vuodeosaston 81 paikalla on havaittu jokin energia ja se näytti ihan sarkahousuisilta mieheltä. Se vaikutti aivan kuin olisi ollut Yrjö Näsi. Oliko se Yrjö Näsi silloin siinä? Yhtäkkiä kuulen huoneesta aivan kuin kahden ihmisen keskustelua. Onko täällä lapsihenkiä? Mitä tapahtui silloin, kun täällä huuettiin, että elvytys? Seuraa uskomaton vastaus. Lähestyn huonetta ja kuulen taas keskustelua. Onko henkimaailma olemassa? Montako henkeä siellä huoneessa on nyt? On viimeisen tutkimuksen aika. Teen yhdestä huoneesta potilashuoneen, johon yritän saada avustajia mukaan rajan takaa. Okei, tämä testi tehdään nyt sillä tavalla, että kokeillaan, saadaanko me luotua tavallaan sellainen tutkimushetki, missä potilas on tässä. Eli saadaanko me aktiivisuutta nousemaan niin, että mä oon lääkärinä täällä ja tässä on myös potilas. Katsotaan, tuodaan sitä entistä tänne takaisin. Kaikki siellä käytävällä, kaikki tässä huoneessa, kaikki siellä. Tulkaa nyt keskustelemaan, tulkaa auttamaan tämän potilaan hoidossa. Oletteko te nähnyt tämmöistä vastaavaa tilannetta aikaisemmin? Tämä potilas tarvii apua. Onko siellä hoitajia? Onko siellä lääkäreitä? Äkkiä tänne! Tuossa on laite, mitä voitte koskea, jolloin mä tiedän, että te olette tullut tänne ja haluatte hoitaa tätä potilasta. Ettekö te kuule, täällä on elvytystilanne? Tulkaa tänne! Apua! Kyllä täällä tarvitaan apua. Onko lääkäreitä tai hoitajia? Näin yritän saada aktiivisuutta kasvamaan houkuttelemalla henkiä huoneeseen. Näsi, oletko sä paikalla?
ei kai ollut Näsi. Mä oon vaan Kandi. Mun nimi on Ville. Tulkaa tänne näin auttaa nyt mua. Aktiivisuuden kohotessa Mattia tarvitaan paikalla. Iiris, ootko sä tavannut sun surmaajan siellä toisella puolella? Voitko auttaa tätä kaunista neitoa tässä? Valmis? Okei, mäkin on valmis. Voitko auttaa tätä koskettamalla hänen sydäntä, joka on toi punainen piste tuossa? Voitko mennä koskemaan sitä? Wow! Kiitos! Ihan mahtavaa, kiitos! Tämä on uskomatonta. Oliko tämä vastaus pyyntööni koskettaa anteenia ja potilasta? Kuka tässä nyt on? Olen? Onko tässä nyt Iiris ja Näsi mun kanssa auttamassa? Moro? Wow. Yllättäen kuulen, kuinka oveen kolautetaan. Ihan koska dum. Voitko koputtaa ovea? Kosketa milloin vaan. Mä otan siinä vaiheessa yhden laitteen tuolta vielä. Mä yritän saada sut näkyviin. Kosketa vielä uudestaan, niin mä otan heti sen laitteen. Ootko sä tässä nyt? Mitä te kuulette tässä? Tässä vaiheessa käyn hakemassa uuden akun kameraan ja palaan huoneeseen. Hain uuden akun. Täällä on lääkäri kierroksella. Mites täällä voidaan? Välittömästi Rempod ilmoittaa jälleen mahdollisesta kosketuksesta. Sä juoksutat mua. Se on hyvä. Onko täällä sellaisia henkiä paikalla, jotka on menehtynyt? Oi. Kiitos. Syöksyn välittömästi SLS-laitteeseen kiinni ja yritän saada hahmoja taltioitua. Voitko nyt tulla näyttäytyy siihen potilaan päälle? Sä oot koskettanut sitä monta kertaa sitä Rempodia. Voitko sä tulla siihen päälle vielä seisomaan? Hei, kiitos. Ihan mahtavaa. Mä arvasin, että sä pystyt siihen. Houkuttelen hahmoa astumaan lähemmäs Rempod-laitetta. Wow. Se kiipiää. Voitko sä mennä potilaan päälle vielä? Pystyisikö kävelemään potilaan luokse? Kokeile mennä potilaan juuri noin. Oi ei. Yllättäen SLS-kamera havaitsee 2 eri hahmoa sängyn molemmilla puolilla. Oletko sä hoitaja ja lääkäri siellä? Molemmat nyt potilaan ympärillä. Autatteko te nyt potilasta? Yritättekö te auttaa potilasta? Laitan vielä Ghostboxin päälle. Vieläkö sä pystyt menemään siihen sängyn päälle? Potilaan luokse. Vieläkö onnistuu mennä potilaan luokse? Kiitos. Voitko sä koskettaa sitä anteenia siinä potilaan luona? Seuraava vastaus on jo järjettömän osuva. Käskikö lääkäri ottaa ampun eli hengityspalkeen ja hapettaa potilasta? Mene kerran vielä potilaan päälle. Mä pyydän.
hei! Kiitos! Mahtavaa, sä oot nyt siinä potilaan päällä. Todellakin sä oot potilaan päällä. Pystytkö vielä koskettamaan tuota anteenia? Onnistuuko mitenkään? Niin, että se syttyis valot siinä. Hahmo kurottaa pyynnöstäni kohti REM-podia, mutta ei ylety laitteeseen. Kokeile. Hyvä. Käsikää. Hei, se tuli toinen. Nyt alkaa olla jo elvytystiimi kasassa. Wow. Menkää potilaan luokse, koskettakaa anteenia. Jos saat valot vilkkumaan, niin mä keksin jotain kivaa. Kokeile koskettaa tuota anteenia. Ei, kolmaskin on siellä. Otatte hoitajia ja lääkäreitä nyt kaikki. Tulivatko nämä energiat huoneeseen johtuen napakasta huudostani? Täällä on elvytystilanne. Tulkaa tänne. Tämä vastaus vahvistaa yhteisymmärryksen. Yhdistäkää voimanne ja koskettakaa tuota anteenia. Wow. Yllättäen SLS-kameran näyttö sammuu ja vain yksi hahmo jää paikalle. Hyvä. Kosketa anteenia nytte. Sä seisot potilaan päällä. Kosketa anteenia nytte. Kokeile koskettaa anteenia. Kiitos, ihan mahtavaa, että sä tulit siihen. Onko mitäänkään mahdollista, että sä yrität kurottaa siihen anteeniin? Kokeile, hyvä. Hahmo empii hetken paikallaan. Tätä en kyllä osannut odottaa. Hei, käsi nousi. Kokeile, pelleiletkö sä siinä? Koskaan aiemmin en ole nähnyt, ettei hahmo pääsisi ensimmäisellä hypyllä ylös. Oi, se hyppäsi ylös. Mä näen sut. Huomaatko sä? Mä näen sut. Hyppää vielä sängylle. Juuri noin. Minne se hyppäsi? Hahmot eivät enää palanneet. Tämä on uskomattomin hetki, mitä olen koskaan kokenut tikkuukkohahmojen parissa. Siis huikeampi tutkimushetki. Siis REM-pod hälytti, tuli vastauksia. Mä sitten päätin, että mä kokeilen SLS-kameraa, että odota siinä, mä äkkiä vaihan sen. Saman tien oli tikkuukkohahmoja ja niitä oli parhaimmillaan 3. Oliko siinä lääkäri, hoitaja? En tiedä. Mutta siis ihan käsittämättömän aktiivinen hetki oli toi. Okei, mä oon nyt tutkinut Kylmiön vuodeosaston poliklinikan. Mä kerron niistä sitten lyhyt briefi teille. Elikkä siellä tuli tikkuukkohahmoja muutaman kerran ja se oli jännä, että se aina niinkö karkas. Aina kun pääsi siihen kiinni, se hävisi. Mun mielestä se oli vähän semmoista niinkö kiusantekoa, semmoista niinkö hauskalla tavalla. Sitten mä lähdin vuodeosastolle. Muutamia vastauksia siellä, mutta yllättävän rauhallista. Ja sitten tulin polille ja tein tämän portal-testin. Ja siinä kyselin sitten radiopuhelimilla kauempaa sinne huoneeseen, missä on tapahtunut, missä se pumppupullo on pumppautunut ja missä pöytä on tullut siihen oven eteen. Mä kyselin sinne eri kysymyksiä ja ne oli huikeita ne vastaukset. Erityisesti jäi mieleen se, kun mä kysyin sitä, että haluaisitko sä jättää jonkun viestin, Iiris, sun työkavereille, niin tuli tosi selvästi, että kerro. Mutta mä yritin kysyä, että mitä kertoa. Ja sitten kun mä menin vähän lähemmäs, niin alkoi kuulostaa siltä, että ne keskusteli siellä keskenään. Ja kruununa tähän kaikkeen oli ehdottomasti tutkimus täällä polilla, missä mä tein tämän huoneen ja yritin triggeröidä sen avulla, että mä olin niin hoitaja tai lääkäri. Ja sieltä tuli vastauksia, REM-pod rupesi hälyttämään ja varmasti vaikutti tämä mun asuste siinä. Ja mikä parasta, 3 tikkuukkoa, aivan kun ne olisi ollut hoitamassa tätä potilasta siinä. Ihan käsittämätöntä. Se oli huikea. Lisäksi on mainittava nimi Mari, joka toistui useasti poliklinikalla. Onko tämä niminen tyttö joskus menehtynyt sinne?
Oliko hän myös kolmas hahmoista sängyllä, joka vaati lopuksi 2 hyppyä päästäkseen kaiteelle ja vastasi skolelaitteeseen äiti? Sodankylän terveyskeskus tulee olemaan yksi mieleen painuvimmista kohteista koskaan. Mutta hei, tämä oli tässä. Kiitos Sodankylä, kiitos terveyskeskus, kiitos sain käydä. In and out.